Moi. Tämä viikko tässä talossa on käytetty vänkäämiseen ensi vuoden budjetista. Mutta ei syytä huoleen, nimittäin myös ensi tiistaina tämä vänkääminen jatkuu. Tässä niin sanotussa keskustelussa on ollut päällimmäisenä kaksi asiaa. Ensinnäkin julkisen sektorin työntekijöiden lomarahaleikkaukset ja toiseksi kysymys tuloerokehityksestä. Mitä lomarahaleikkaukseen tulee, niin oppositio ja ennen kaikkea vasemmisto siellä, vihreät mukaan lukien, yritti väittää, että nimenomaan hallitus ja jostain syystä eritoten kokoomus olisi vastuussa siitä, että opettajien, sairaanhoitajien, lastentarhanopettajien ja niin edelleen lomarahoja leikattiin. No, mikäköhän on totuus? Ensinnäkin, kilpailukykysopimus, mihin tämä asia liittyi, oli sinänsä positiivinen juttu ja Suomen talous ja sitä kautta työllisyys, sitä kautta verotulot, sitä kautta hyvinvointipalvelut hyötyvät kilpailukykysopimuksesta, jonka hyväksyivät muuten myös vihreät ja myös demarit. Vasemmistoliitto oli ainoa, joka vastusti itse sopimusta. 2. Kysymys lomarahojen leikkaamisesta ei ollut hallituksen agendalla tai vastuulla. Päinvastoin, kun lähdettiin tätä yhteiskuntasopimusta siinä vai sillä nimellä tekemään, niin hallitus tavoitteli 20 minuutin työajan lisäystä per päivä, jolloin mitään tällaisia lomarahaleikkauksia ei olisi lainkaan tullut esiin. Palkansaajajärjestöt kuitenkin torjuivat tämän työaikapidennyksen, sehän päätyi sitten 6 minuuttiin, ja myöhemmässä prosessin vaiheessa tulivat esiin julkisen sektorin lomarahat. Siinäkin vaiheessa, sivumennen sanoen, hallituksen kannalta olisi paremmin melkein kelvannut se, että julkisen sektorin pisimpiä lomia olisi lyhennetty ja jätetty lomarahat rauhaan. Mutta siinä vaiheessa palkansaajajärjestöt valitsivat toisen. Kaiken kaikkiaan hallitus ei päättänyt lomarahaleikkauksesta, vaan se oli yksi osa tätä monimutkaista neuvotteluprosessia, yksi osa tässä kokonaisuudessa, jossa hallitus tavoitteli tiettyjä kustannusvaikutuksia, mutta työmarkkinaosapuolet päättivät siitä, minkälaisista erilaisista elementeistä tämä kokonaisuus koostuu. No, kolmanneksi voin sanoa, että minunkin mielestäni on väärin ja epäoikeudenmukaista, että nimenomaan julkisen sektorin lomarahoja leikattiin. Jos tähän keinoon haluttiin turvautua, olisi ollut reilua, oikeaa ja tasapuolista, että olisi leikattu lomarahoja kautta linjan. Ja silloin myös ne, joilla on kaikkein parhaat palkat Suomessa, olisivat joutuneet tämän säästön kohteeksi. Neljänneksi ja viimeiseksi sanon, että varmasti maan hallitukselle kävisi se, että opposition vaatimuksen mukaisesti perutaan lomarahaleikkaukset ja palattaisiin tähän työajan pidennykseen. En usko, että sitä kukaan hallituksessa vastustaisi, mutta olen varma, että tämä ei palkansaajajärjestöille käy. Eli tämä totuus tässä asiassa. Ai niin, mun piti vielä puhua niistä tuloeroista. No, ensinnäkin. Suomi kuuluu niihin maihin, joissa on maailman pienimmät tuloerot. Ja hyvä niin. Toiseksi, tämä asia ei ole miksikään muuttumassa. Kolmanneksi, on totta, kun työnteon verotusta on kevennytty ja säästöjä on tehty, niin nyt kävi niin, että siinä pienituloisimmassa desiilissä 3 euroa kuussa on tuloista viety. Mistä se johtuu? No se johtuu muun muassa siitä, että tupakan veroa on kiristetty. Kysymys demareille, vihreille ja kommareille. Olisiko teidän mielestä parempi, että kiristettäisiin lisää työnteon verotusta, jotta voitaisiin keventää tupakan verotusta? Mä olen ainakin ihan eri mieltä. Tämä tällä kertaa. Moi! Hei Pertsa! Lähdetkö kahville? Okei, no mä tuun odottaa.